Tässä kohdassa lasketaan kaukolämmön kulutuksesta aiheutuneita päästöjä. Kaukolämmön kulutuslukema syötetään tähän vihreän soluun kilowattitunteina. Ja sen alla olevasta harmaasta solusta aukeaa jälleen vetovalikko, josta voit valita kaukolämmön tyypin. Ensimmäisenä tässä on kohta yhteistuotanto. Ja jos et tiedä, kuuluuko paikkakuntasi yhteistuotantoalueeseen, niin voit katsoa sen tästä vieressä olevasta linkistä. Jos kuntasi löytyy tältä listalta, niin valitse siis valikosta kohta yhteistuotanto. Jos kunta ei löydy tältä listalta, niin valitse valikosta kohta erillistuotanto, ja erillistuotannon päästökerroin pitää itse syöttää erikseen tähän alla olevaan soluun, koska kertoimet vaihtelee paikkakunnittain. Ja tämän toisen viereisen linkin takaa löytyvät Motivan listaamat erillistuotannon paikkakuntien ryhmäjako ja laskennassa käytettävät päästökertoimet. Katso siis sieltä oman kuntasi päästökerroin ja syötä se tänne kohtaan erillistuotannon päästökerroin. Mikäli halutaan laskea kaukolämmön tuottajan ilmoittamalla päästökertoimella, se on myös mahdollista. Siinä tapauksessa valitse täältä kohta myyjän ilmoittama päästökerroin ja syötä se myyjän ilmoittama päästökerroin tähän. Ja mikäli on tiedossa, että kaukolämpö on tuotettu kokonaan uusiutuvalla energialla, täältä on mahdollista valita kohta uusiutuva kaukolämpö. Ja mikäli on tiedossa, että osa kaukolämmöstä tuotetaan uusiutuvilla, myös sen voi ottaa huomioon valitsemalla täältä kohden osa uusiutuvaa kaukolämpöä ja syöttämällä tähän sen uusiutuvan kaukolämmön osuuden prosentteina.